Oikein hyvää iltapäivää täältä Tampereen Tuomiokirkolta. Siellä harjoittelee tänään Tampereen Kamarimusiikkiseuran orkesteri kevätkonserttia varten. Ja heillä on ensi vuonna 80-vuotisjuhlavuosi, eli aika vanha orkesteri on kysymyksessä. Tavataan muutama orkesterin jäsen ja he kertoo lisää siitä orkesterista. Robert Cooper on tullut 70-luvulla Suomeen englannin opettajaksi ja hän on ollut jo yli 50 vuotta mukana tässä orkesterissa. Hän on intohimoinen musiikin ystävä ja kertoo kohta meille lisää orkesterista. Hyvää päivää, Robert. Päivää. Kerrotko vähän, minkälaisesta orkesterista on kysymys? Tampereen Kamarimusiikkiseuran orkesteri on pienkokoinen orkesteri, jossa on noin 20 soittajaa. Se on oikeastaan harrastelija orkesteri lähinnä, mutta meillä on kyllä muutama ammattilaista myös. Orkesteri on soittanut yhdessä 80 vuotta. Meillä on juhlavuosi tulossa. Soitamme klassista musiikkia ja aika paljon barokkimusiikkia. Orkesterilaiset, kuten sanoin, ovat amatöörejä. Ne ovat monesta ammatista. Itse olen entinen opettaja, mutta meidän puheenjohtaja esimerkiksi Olli Lehtipuu on entinen pappi ja meillä on liikemies ja IT-asiantuntija, eli kaikenlaisia. Ja kaikki on vapaaehtoisia ja yhdistyspohjalta toimii orkesteri. Joo. Ja jousiorkesterista kysymys. On jousiorkesteri, joo, eli meillä ei ole puhaltajia. Syy on lähinnä se, että kun täytyy kovasti harjoituttaa jousistoa, yleensä puhaltajat jää miten tekemättä ja ne kyllästyvät. Eli tarvittaessa me voimme kutsua avustajia, mutta yleensä se on jousiorkesteri. Jo. Ja minkälaista ohjelmistoa soitatte? No, kuten äsken sanoin, että barokkimusiikkia ja syy on se, että Bachin, Vivaldin ja Händelin ajalla orkesterit olivat lähinnä jousiorkesteria ja on iso repertuaari meille. Mutta myöhemmin, kun orkesterit olivat isompia, oli paljon puhaltajia mukana ja emme voi oikeastaan soittaa tällaista musiikkia helposti. Meidän johtaja on Miika Jämsä, joka on ammattimuusikko. Hän soittaa celloa Filharmoniassa Tampereella ja on johtanut meitä 12 vuotta muistaakseni. Ja alun perin hän oli meidän kanssa solistina. Soitti cellokonserton, mutta kun meidän oma kapellimestari oli muuttamassa Espanjaan, Miika tuli ja on jäänyt. Se on aika tiukka kapellimestari, mutta mä luulen, että orkesterilaiset tykkää siitä. Saa hyviä tuloksia. Soitetaan 4 konserttia vuodessa ja jokaisessa konsertissa on solisti. Ja yleensä Miika, meidän kapellimestari, löytää solistin Filharmoniasta, mutta ei aina. Ja sitten me keskustelemme ohjelmistosta ja yritetään rakentaa ohjelman solistin pääkappaleen ympäri. Tällä hetkellä harjoittelemme kevätkonserttia varten ja konsertin otsikko on tosiaan Kevät. Ja meidän solisti tällä kertaa on urkuri. Se on Tuomiokirkon urkuri Esa Toivala, joka soittaa Händeliä. Ja kun Händelin kappaleen nimi on Käki ja satakieli, meidän otsikko on Kevät ja me soitamme muuta kevätmusiikkia sen kanssa. No nyt kun olet ollut mukana yli 50 vuotta tässä orkesterissa, niin onko koskaan tullut semmoinen olo maanantailta, että nyt en tänään jaksa lähteä harjoituksiin? No ei koskaan. Se on aina nautinto, yhteissoittoa ja joka maanantai on suuri ilo, mutta sitten
kauden lopussa se konsertti, se on se huippu. Mutta kun menemme kotiin, olen huomannut, että muutkin ovat hyvällä tuulella ja on korvamato ja ne hyräilee, nyt on just soitettu. Se on niin kiva se musiikkiharrastus. Ihanaa. Terve! No niin, tässä on meidän konserttimestari Anna-Maija Koskinen. Miten menee? Hyvin menee, kiitos. Entäs teillä? Meni hyvin, joo. Kiva. Joo. No niin, Täällä mennäänkö? innosta puhkuen. Totta kai, mä olen tässä jo, että mennäänkö sisälle? Mennään. Harjoituksiin. Kiva olla täällä. Aina maanantai on hyvä päivä. Joo. Sä oot ollut aika pitkään jo mukana. Joo, silloin kun mä muutin Tampereelle 90-luvulla, niin silloin olin aika monta vuotta. Mutta olin sitten pois jonkun aikaa. Ja nyt on ollut sitten taas täällä Kamarimusiikkiseurassa niin konserttimestarina useamman vuoden. Ja tykkään tosi paljon kyllä. Joo, mikä siinä on mukavaa? No, siis soittaminenhän on parasta, kun pääsee soittamaan porukassa yhdessä toisten kanssa. Se on nimenomaan se, mikä on niin kuin jaksaa, vaikka on jo pitkä työpäivä takana, niin sitten tulee illaksi vielä tänne moneksi tunniksi harjoittelemaan ihan tosi mielellä. Minkälainen porukka täällä on? Täällä on semmoinen hyvin monipuolinen soittajisto, että meillä on aika nuoria. Nuorin taitaa olla, olisiko 19 ja sitten yli 80-vuotiaita on mun mielestä ihan nämä vanhimmat meidän soittajat. Ja sitten täällä on entisiä muusikoita, ammattimuusikoita ja soitonopettajia, niin kuin minäkin. Mä oon soitonopettaja ja niin kuin sinäkin. Sitten on ihan semmoisia harrastajia, jotka on kauan soittaneet ja sitten haluavat jatkaa sitä harrastusta. Tässä on semmoinen kiva soittaa, koska kaikki on innostuneita ja sitoutuneita harjoitteluun ja sitten myös se, että meillä on ihan niin kuin hyvät ohjelmat aina joka konserttiin ja hyvät solistit ja hyvä kapellimestari tietenkin. Ja konserttimestarin hommassa on kyllä ihan kivaa se, että on aina niitä jotain kivoja sooloja, kauniita sooloja saa soittaa. Ja se on vähän semmoinen luottamustehtävä myöskin, että mä kyllä koen sen semmoisena kunniana oikeastaan. Että
Mutta sä oot aivan pienestä pitäen soittanut, eikö niin? No en ihan pienestä pitäen, en olisi viulua soittanut. Et mä oon ollut vasta melkein 11, kun mä oon aloittanut viulun soiton. Mulla oli teinistä asti selvää, että mä kyllä sitten niin kuin jollain tavalla ammatikseni haluan tehdä sitä. Ja sitten soitonopettaja oli se, mihin mä opiskelin. Ja tässä on sun Tässä on työpari. Työpari ollut viimeiset 35 vuotta tai jotain semmoista. Tää on tämmönen pullukkaviulu. Ja vähän semmoinen niin kuin barokkiviulun tyyppinen, mutta tää on ihan modernisoitu, että täällä on kaula vaihdettu, kaulan kulma on vaihdettu ja muutakin kaikkea semmoista. Tässä on semmoinen pehmeä ääni ja tykkään tästä soittimesta tosi paljon. Kyllä se on tärkeää, että on semmoinen työpari tässä. Hyvä. Joo. No niin, Vesa, sä olet ollut mukana 12 vuotta jo. Joo, kyllä. Miten sä tulit mukaan? Niin, mulla on menneisyys on tuolta 40 vuoden takaa Tampereen Filharmoniasta. Vuonna 1972 aloitin siellä alttoviulun soittajana ja sitten kun eläkeaika tuli vuoden 2013 alusta, niin halusin jatkaa soittamista ja tiesin tästä kamariorkesterista ja liityin saman tien mukaan. Ja siitä on nyt sitten se 12 vuotta. Ja tämä on ollut sillä lailla aikaisemmin ammatti, mutta nyt se on sitten mieluisa harrastus, jossa on tullut paljon uusia ystäviä ja erilaista toimintaa. Joo, teillä toimii myös kvartetteja, eikö niin? Joo, meillä on siis osana tätä toimintaa, itse asiassa aika suurena osana on avustaminen seurakuntien jumalanpalveluksissa. Ja nyt sitten myöhemmin on tullut myöskin mukaan tämmöiset erilaiset hoitokodit. Juuri tässä muutama päivä sitten oltiin Pirkanmaan hoitokodissa soittamassa niille ihmisille, jotka siellä asiakkaina ovat. Ja kovasti tuntuivat tykkäävän. Ja te harjoittelette täällä upeassa Aivan, tuomiokirkossa. Aivan, joo. Tämä on hyvin tuttu paikka mulle jo sieltä työajoilta. Kuinka monta kertaa olikin Händelin Messias täällä se 3 tuntia orkesterissa. Tällä hetkellä ollaan täällä kirkkosalissa, koska toi alasali, jossa me normaalisti soitetaan, se on vielä remontissa. Ja niin kuin on jo tullut selville, meillä on 4 konserttia vuodessa ja sen lisäksi tämä kvartettitoiminta kuuluu siinä mielessä olennaisena tähän meidän toimintaan, että me saamme nämä tilat käyttöömme ilman vuokraa juuri sillä, että avustetaan jumalanpalveluksissa ja niissä muissa tilaisuuksissa, niin kuin äsken sanoin. Sen verran voidaan myöskin sanoa, että kesällä kun muu orkesteri on tauolla, niin ainakin 1 kvartetti kokoontuu säännöllisesti soittamaan yhdessä myöskin kesäaikana. Kuulostaa aktiiviselta ja tuommoiselta aika yhteisölliseltä. Erittäin aktiivista ja siis toi musiikin harrastustoiminta, no sehän on tietysti erilaista kuin miten sitä ammatikseen tehdään, mutta mä olen huomannut, että ne ihmiset, jotka tällä tasolla harrastaa musiikkia, eli soittavat jossain orkesterissa tai yhtyeessä missä hyvänsä, he ovat todella onnellisia ihmisiä siinä suhteessa, että heidän työnsä on jossain muualla ja sitten he harrastavat musiikkia. Parempaa komboa ei voi olla.